On todella hieno asia, että me ollaan päästy tähän kohtaan, että meidän kick-off-seminaari yhdessä näiden kahden työryhmän on täällä THL:n tiloissa tänään. Mä toivotan kaikki lämpimästi tervetulleeksi niin tähän tämän päivän tilaisuuteen kuin sitten tulevaan työhönkin. Mä haluaisin ihan muutaman sanan sanoa tästä työn taustasta ja tarkoituksesta ja mihin haasteeseen me ollaan nyt tässä sitä tekemässä. Me palataan vielä sitten tarkemmin varmaan Maritan ja mun puheenvuoroissa ja Pia-Liisankin puheenvuoroissa sitten siihen niihin haastekysymyksiin. Mutta me kaikki varmaan ymmärretään, että eletään aika haastavia aikoja. Suomi on monessa mielessä tien haarassa ja haasteet on aika isot ja odotellaan tietysti mielenkiinnolla, mitä tuolla Smolnassa aina päivittäin tulee. Odotellaan tämän viikonloppuun sote-ratkaisua, joka sieltä on tulossa ja varmaan linjaus jostain järjestämisestä. Ja isot haasteet ehkä nyt, jos ajatellaan tämän päivän työtäkin, on oikeastaan siinä, että Suomi on tällä hetkellä aivan huippumaita Euroopassa ja kansainvälisesti e-healthissä, m-healthissä, eli digitalisaatiossa. Erilaisilla mittareilla me ollaan aina tuolla kolmen kärjessä. Viime viikolla tuli HIMSSin selvitys EU-maista, jossa oli tutkittu m-healthin, e-healthin käyttöä, levinneisyyttä, haastateltu lääkäreitä. Eli ei siis katsottu vaan sitä, että onko ne potilaskertomukset ja reseptit, leviääkö ne kuinka ja mikä se peitto on, vaan käytiin läpi sitä, että kuinka niitä myös käytetään. Ja siinä kyselyssä mentiin myös siihen, että mitkä liiketoiminnan edellytykset näissä maissa on tämän alueen yritystoiminnalle. Ja se tulos oli Suomelle aika hyvä. Suomi oli kakkonen, Tanska oli ykkönen, selvästi semmoinen kärkikaksikko siellä. Ja sitten oli pitkä väli ja sitten siellä tuli kolmikko, Espanja, Hollanti ja Ruotsi. Ja sitten tuli pitkä väli ja sitten tuli Viro, jota meille usein kerrotaan mallimaan. Ja sen jälkeen oli pitkä väli ja sitten tuli Saksa ja Ranska ja muita maita. Se on aika mielenkiintoinen, me toimitetaan, liitetään se tuonne meidän verkkosivulle se materiaali, voitte tutustua siihen lisää. Eli me ollaan tilanteessa, jossa meillä on digitalisaatio meidän sektorilla itse asiassa, kun ministeriöiden kanssa nyt hallitusohjelmankin digitalisaatiota valmistellaan, niin meille kerrotaan, että kun me ollaan nyt niitä edelläkävijöitä, niin voitaisiko me niin kuin vääntää nyt vähän malleja sitten muidenkin toimeenpanoon, vaikkapa nyt näihin strategisiin paketteihin. Eli digitalisaatio näyttää olevan vahvasti hallitusohjelmassa tulossa sisään, mainstreamina, toimintatapoja muuttavana. Mutta nyt se haaste on tässä kohtaa se, että me ei olla suinkaan tilanteessa, jossa meillä on enemmän resursseja luoda uutta, vaan meidän pitää selvitä vähemmillä resursseilla. Ja se tarkoittaa sitä, että digitalisaatiolla haetaan myöskin hyötyjä. Eli ei vaan sitä, että ne leviää, tulee käyttöön, vaan että meidän pitää pystyä priorisoimaan tuottavimpia, vaikuttavimpia ja kustannusvaikuttavimpia alueita tässä tulevassa kehityksessä. Ja kehittää sellaisia sähköisiä palveluita, jotka tulee mahdollistaa kansalaisille uusia sähköisiä palveluita, mutta myös sellaisia asioita, että ei tarvitse mennäkään sinne fyysiseen palveluun. Ja nämä haasteet on todella varmaan isoja niin meille kansallisesti kuin kansainvälistikin. Kun noita digitalisaatioita siinä valmistelussa on käyty läpi, niin on päädytty muun muassa sellaisiin linjauksiin ainakin siinä virkamiesvalmistelussa, että digitalisaation pitäisi olla ensisijainen. Eli digital by default. Eli ensimmäisenä pitäisi tarjota kansalaisille ja asiakkaille sähköisiä palveluita. No meillä on erillisryhmiä, jotka sitten täytyy hoitaa. Eli tämä koskee niin kansalaisia, kaikennäköisiin palveluihin, silloin myös sosiaali- ja terveydenhuoltoa, mutta myös yrityksiä. Ja samalla tämä tarkoittaa sitä, että meille kansalaisille ja yksityisille yrityksille ja kaikille tulisi ikään kuin henkilöille digitaaliset perusoikeudet. Keskustellaan ihan uusista asioista myöskin. Ja puhutaan siitä, että kun me ollaan lainsäädäntötyötä käynnistämässä, niin meidän haaste on, että tämä meidän lainsäädäntötyö kummassakin ryhmässä tehtäisiin niin, että se on mahdollistavaa. Eli me tarvitaan sellaista mahdollistavaa lainsäädäntöä, joka tulee mahdollistaa sen toiminnan kehittämisen, näiden tietovarantojen avaamisen, hyödyntämisen, niin tutkimukseen, kehittämiseen, innovaatiotoimintaan kuin yritystoimintaankin. Eli ammattilaisille, kansalaisille, mutta myös yrityksille. Ja tämä on ainakin kakkosryhmän osalta varmaan iso haaste, mutta on se myös ykkösenkin osalta.
miten sote-uudistuksessa pystytään tukemaan asiakaslähtöisesti niitä prosesseja niin, että tieto kulkee siihen pisteeseen, kun se kulloinkin tarvitaan. Eli tietyllä lailla ollaan siirtymässä semmoiseen vaiheeseen, että me ei enää kasata tietoa kansallisesti tai operatiivisiin järjestelmiin, vaan todella lähdetään hakemaan hyötyjä niistä tiedoista, hakemaan uudenlaisia prosesseja. Ja se on niitä avainkysymyksiä, kun ajatellaan, että me saataisiin jotain säästöä, kustannushyötyjä ja vaikuttavuutta aikaa. Eli enää ei riitä se, että digitalisoidaan, vaan on priorisoitava ja haettava tuottavia vaikuttavia ratkaisuja. Ja tämä on varmaan haaste meillekin. Miten me luodaan tässä tulevassa lainsäädäntötyössä, joka pitäisi aika ripeästi tässä kulkea vielä. Meillä on aikaa vuosi. Se on aika nopea aika itse lainsäädännön kehittämiseen. Edellyttää meiltäkin tässä tulevassa työssä työmuotojen ja kehittämistä ja ehkä uudenlaista kulttuuria, mitä myöskin sitten kohta tuolla varmaan iltapäivällä tai ja aamupäivällä kerrotaan, että mitä haetaan. Eli avoimuutta, vuorovaikutteisuutta ja myös osallistamista tässä prosessin aikana. Eli ollaan tekemässä ehkä vähän eri lailla kuin perinteisesti, avoimemmin, mutta myös toimintaympäristö, joka on aika haasteellinen, mutta antaa meille aivan huikeat mahdollisuuksia tällä hetkellä. Ja nyt on oikeastaan se hetki, jolloin ne mahdollisuudet on sitten otettava käyttöön. Ja tämän vuoksi mä nyt vetoan meihin kaikkiin, että me ollaan nyt sen muutoksen tekijöitä näissä ryhmissä ja pyritään mahdollistamaan sitä muutosta, joka tässä maassa tullaan tarvitsemaan. Mutta tähän kohtaan mä lopettaisin. Kiitoksia kaikille tässä vaiheessa ja tervetuloa tähän työhön mukaan. Ja meidän ohjelma on tänään sellainen, että meillä on tosiaan Risto Mäkinen tuolta vähän eteenpäin tulee tähän mukaan kohta. Ja sitten meillä on näiden Pia-Liisa Heiliä, joka on meidän ministeriössä vastuussa tästä lainsäädäntövalmistelussa. Kakkosryhmästä kertoo tästä lainsäädännön kokonaisuudesta. Ja sitten Marita ja minä kerrotaan näiden ryhmien tulevasta työstä. Ja sitten iltapäivällä tosiaan aloitetaan tämä ryhmien työ. Ja varmaan tällaisella konseptilla mennään. Me varmaan pyritään jättää aikaa keskustelulle ja osallistumiselle myöskin tämän päivän aikana. Ja tuo lounas antaa varmaan hyviä tilaisuuksia myös verkostoitua ja keskustella muiden kanssa. Eli näin mennään nyt. Ja nyt sitten introili Risto Mäkisen, aika moni teistä varmaan tuntee. Hän ei ole täällä tänään, vaan on Turkista tulee tänne. Eli tulee etäyhteyksillä. Kohta selviää, että toimiiko ne. Ja Ristohan on aika moni tuntee Hämeenlinnasta, eli hän teki aika iso muutosta siellä, pohti prosesseja ja perusterveydenhuollon, erikoissairaanhoidon, ennen kaikkea kaupungin, merkittävän kokoisen kaupungin osalta kuitenkin terveydenhuollon muutosta ja sen liittymistä myöskin sosiaalipuoleen. Ja kehitteli mielenkiintoisia ratkaisuja siellä. Mä en tiedä, oliko tämä sitten syy vai seuraus, että hän ei olekaan enää Hämeenlinnassa, vaan nyt sitten täällä meidän Helsingissä töissä, eli on vasta aloittanut johtaja ylilääkäriä tuolla sosiaali- ja terveysviraston puolella. Ja on sielläkin ilmeisesti samantyyppisiä tehtäviä tekemässä, eli luomassa edellytyksiä muutokselle ja tietojen hyödyntämiselle. Ja tämä oli yksi syy, miksi me pyydettiin sitä Risto, vaikka hän nyt sattuikin olemaan pitkän matkan päästä, mutta tulee kuvaamaan meille tulevaisuutta tai miten hän näkee näitä haasteita. On oman työnsä kautta ja arjen kautta myöskin. Risto, oletko sä kuulolla? Joo, kiitos Hannu.